Uno Eskola. Taiteilija henkeen ja vereen. Uno Eskolan elämäntyön monipuolisuus hakee vertaistaan suomalaisen taiteen kentässä. Vaikka hän piti itseään aina ennen kaikkea kuvataiteilijana, kohtalo muovasi hänestä useiden taidelajien tulkin. Kuvataiteen ohella Eskola on jättänyt jälkensä suomalaisen elokuvan, kirjallisuuden, kirkkotaiteen sekä lavastustaiteen historiaan. Eskola oli paikalla myös maamme kohtalon hetkinä. Hän ikuisti konfliktien kaoottisia kasvoja niin sisällissodan kuin toisen maailmansodankin kuohuissa. Eskolan sanainen säilä. Karua, töyryilevää lakeutta oli kotiseutu. Soukkasavinen joki vauloisen halki merta kohti. Töyryilevän lakeuden viljelyksiä piirti jäyhän rytmillisesti mustansininen metsän hammastus, joka etämpänä muodosteli vaaran kaltaisia nousuja. Näin elävästi Uno Eskola muisti Perttelin pitäjässä sijainneen synnyinmaisemansa. Hänen vanhempansa olivat räätälimestari Karl Victor Eskolin ja Eeva Kristiina omaa sukua Wilsted. Uno oli perheen kuopus ja sisarukset olivat sen verran varttuneempia, ettei heistä ollut leikkitovereiksi. Uno Eskolan rakkaimmaksi lapsuuden harrastukseksi kohosi lukeminen. Pian pelkkä lukeminen ei enää riittänyt ja poikainen alkoi kirjoittaa. 9-vuotiaana hän toi ensi kertaa tuntensa julki vanhemmilleen runon muodossa. Meidän äijä ja äijän hauva, meidän mamma ja Hiltan vauva, hauva se haistei touhuissaan, mutta vauva se kasteli kolttujaan. Muutettuaan Perttelistä Saloon 1909, 20-vuotias Eskola otti seuraavan askeleen sanataiteen tiellä. Uno Eskola ryhtyi innokkaasti kehittämään kirjallisia kykyjään, ja hänestä tuli pian suosittu runonlausuja erilaisiin juhlatilaisuuksiin. Eskola ei kuitenkaan tyytynyt muiden hengentuotteiden tulkiksi, vaan kirjoitti itsekin yhä voimistuvalla vimmalla. Kykyjensä kasvaessa Eskola uskaltautui tarjoamaan runojaan myös lehtiin, joista useat kokivat hänen tuotoksensa julkaisun arvoisiksi. Eskolan kirjalliset edesottamukset eivät rajoittuneet runouteen, sillä hänen kynästään pulppusi myös romaani. Kustannusyhtiö Otavan julkaisema kirja oli vuoden 1923 joulumarkkinoiden parhaiten myytyjen joukossa, mistä se ehkä se osittain kiittää sensaatiota lupaavaa nimeään Veren viettelyksestä. Kirja on löyhästi oma elämänkerrallinen ja sen tapahtumat sijoittuvat kuvitteelliseen Savisten pikkukaupunkiin. Salolaisille lukijalle Savisten kaupungissa on kuitenkin jotakin kovin tuttua. Ote kirjasta. Savisten kaupunki sijaitsee syvässä laaksossa, joka ilman suunnalta korkeitten mäkien saartamana, paitsi etelänpuoleiselta, jolle avautuu Vuossaaren lahti. Savisten kaupunkia pitäisi vieras rumana. Ruma se onkin, mutta kenelle se liittyy lapsuuden muistoihin, nuoruusvuosien elämyksiin. Hänestä se on kaunis, hänelle se on unohtumaton. Eskola kirjoitti myös lukuisia novelleja, joita suomalaiset lehdet julkaisivat auliisti. Eräät Eskolan novelleista tavoittivat suuren yleisön toisellakin tapaa. 1920-luvulla hän ohjasi ja tuotti kaksi mykkäelokuvaa, joiden juonenkäänteet perustuivat hänen novelleihinsa. Eskola elävissä kuvissa. Ensikosketuksensa elokuvamaailmaan Eskola oli saanut näyteltyään nuoruuden ystävänsä Erkki Karun elokuvassa Koskenlaskijan morsian vuonna 1923. Tuon elokuvan kulisseissa hän oli myös tutustunut Eero Leväluomaan. Keväällä 1927 Eskola oli käymässä Helsingissä, jossa hän jälleen kohtasi Leväluoman. Nyt kumpainenkin ansaitsi leipänsä lavastustaiteilijana ja yhteisellä lounaalla keskustelu kääntyi käsittelemään tulevan kesän aiheuttamaa pakollista taukoa teatterityöstä. Silloin Eskola ehdotti elokuvan tekoa. Leväluoma innostui ideasta ja asiat alkoivat edetä huimaa vauhtia.
toukokuussa 1927 allekirjoitetulla sopimuksella Eskola ja Leväluoma sekä projektiin mukaan otetut Kalle Kaarna ja Oskar Lindelöf sitoutuivat työllä ja pääomalla valmistamaan elokuvan Ei auta itku markkinoilla. Joutuisasti syntyneen elokuvayhtiön nimeksi keksittiin Agila Suomi. Tunnettu suomalainen elokuvaohjaaja ja käsikirjoittaja Roland Aav Hellström muisteli Eskolan esikoiselokuvaa lämmöllä 1936 ilmestyneessä kirjassaan Filmi, aikamme kuva. Ote kirjasta. Takaa ajoja, korskuvia hevosia, tappeluja, viinaa. Välillä taas juhannusjuhlia, hieman tunteellisuutta, kauniita maisemia ja arkiaskareita. Sellainen oli ensivaikutelma elokuvasta. Mutta loppupuolella tyyli ja tunnelma muuttui. Draamallisen jännityksen kohotessa nousi myös koko elokuvan henki. Toiminta keskittyi tiiviimmäksi, samalla kun kuviin tuli enemmän eloa ja taiteellista voimaa. Loppupuolen suuret nousukohdat esitettiin uudella ja omintakeisella filmikertomistavalla, jonka veroista suomalaisissa elokuvissa ei aikaisemmin ollut esiintynyt. Esikoiselokuvan menestyksestä huolimatta Agila-yhtiön sisällä kuohui. Uno Eskola ja Kalle Kaarna riitautuivat keskenään, ja Kaarna jätti Agilan vieden Leväluoman ja Lindelöfin mennessään. Eskola jäi yksin yhtiönsä kanssa, mutta päätti puskea eteenpäin. Talvella 1928 syntyi Lumisten metsien mies, jonka pääosaa näytteli Eskolan murlalainen taiteilijatoveri Viljo Hurme. Lumisten metsien mies oli Suomen ensimmäinen urheiluaiheinen elokuva, ja Eskola oli tiettävästi ensimmäinen suomalainen ohjaaja, joka käytti liikkuvaa kameraa tarinan tehostajana. Sekä suuri yleisö että kriitikot kuitenkin hylkäsivät filmin. Yleisökadon seurauksena Agila Suomi ajautui konkurssiin, eikä Eskola enää palannut elokuvien pariin. Peter von Bach piti ilmeisenä, ettei Eskolan elokuvauran pikainen kuihtuminen johtunut osaamattomuudesta ohjaajana, vaan puutteellisista liikemiestaidoista. Eskolan aika teatterissa. 1920-luvun alussa Uno Eskola nautti elostaan vapaana taiteilijana. Vuonna 1925 hän kuitenkin otti vastaan Rauman teatterin johtajan viran, sillä rakkaus oli astunut hänen elämäänsä ja kodin perustaminen vaatisi vakituisia tuloja. Näin hän saattoi viedä nuoren Aune Böökin vihille. Eskola kertoo. Olimme siis aviopari. Menimme pieneen pesämme ja keitimme kahvia, eikä ollut ketään tuttavaa, jonka olisi voinut kutsua mukaan iloitsemaan kanssamme hääkahvista. Häämatkan sijaan menimme elokuviin. Eskoloiden aika Raumalla jäi kuitenkin lyhyeksi. Perheen vasta perustettu koti paloi, ja jo seuraavana vuonna pariskunta muutti Tampereelle, jossa Uno aloitti lavastajan työt. Uno Eskolan Tampereen teatterissa valmistamat lavasteet saivat osakseen suurta kiitosta sekä yleisön että kriitikoiden taholta. Eskolan debyytti lavastajana tapahtui vuonna 1926 ensi-iltansa saaneessa oopperapalonäytelmässä. Sanomalehti Uusi Suomi kirjoitti, että oopperapalossa kiintyi huomio heti eleganttiin, mystillisyydellään tehoavaan yleisvaikutukseen, näyttämön monumentaaliseen kokonaisuuteen ja viivojen nousevaan rytmikkyyteen. Eskola kertoo oma elämänkertansa luonnoksessa olensa itsekin hieman hämillään lavasteidensa nauttimasta arvostuksesta. Harvoinpa maalari tauluillaan, hyvilläkään, onnistuu saamaan niin paljon tunnustusta kuin minä ollessani 8 vuotta Tampereen teatterin lavastajana. Vuonna 1930 ensi-iltansa saanut Minna Kantin Sylvi muodostui ainutlaatuisen suosituksi. Teatterijohtaja Eino Salmelaisen ohjaamassa versiossa 40 vuotta vanhan näytelmän tapahtumat siirrettiin moderniin kontekstiin. Eskolan lavastus mahdollisti modernisaation korostaen Sylvin uudistettua sävyä funktionaalisin keinoin. Vuonna 1932 Sylvi otettiin ohjelmistoon uusintona, sillä Tampereen teatteri esitti sen teatteripäivillä Helsingissä.
Näytelmä herätti pääkaupungissa tavatonta huomiota ja sai osakseen ylistävät arvostelut. Teatterijohtaja Salmelainen ja Uno Eskola kuitenkin riitautuivat tämän tuotannon aikana, eikä Eskola enää palannut Tampereen teatteriin syyskaudelle 1933. 20 vuotta myöhemmin Eskola kuitenkin vieraili vielä kerran lavastustaiteen maailmassa lavastajan Suomen kansallisoopperassa esitetyn Ekebyn kavalierit. Taiteilija taistelutantereilla. Uno Eskolan sisällissodan tunnelmissa maalaama öljyvärimaalaus 1918, joka tunnetaan nykyisin myös nimellä Salon punakaarti, on todellinen harvinaisuus. Aikalaiskuvauksia noista tapahtumista on olemassa vain muutamia koko maassa. Maalauksesta tekee mielenkiintoisen myös se, että Eskola vaikutti valkoisten leirissä. Täten hänen oli toimittava vihollisen keskellä, sillä lähes kaikki Etelä-Suomen asutuskeskukset olivat punaisten hallinnassa. Punaisen ja valkoisen Suomen välinen rintamalinja piirtyi noin 130 kilometriä Salosta pohjoiseen. Uno Eskola jäi punaisten vangiksi pyrkiessään valkoisten joukkoihin Vilpulan rintamalle alkuvuodesta 1918. Perimätieto kertoo punaisten langettaneen Eskolalle kuoleman tuomion, mutta hänet vapautettiin ystävien mentyä hänestä takuuseen. Vapautumisestaan huolimatta Eskola oli nyt merkitty mies ja hänen oli piileskeltävä punaisten partioilta. Näin ollen on todennäköistä, että sisällissotaa kuvaava maalaus on maalattu vasta punaisten poistuttua Salosta 11. huhtikuuta 1918. Jatkosodan alkaessa 1941 heinäkuisen Karjalaan polki, käveli ja autoili tavanomaisten yksiköiden lisäksi joukko outoja miehiä. Oli kirjailijoita, tiedemiehiä, kauppiaita, valokuvaajia, elokuvaajia ja vieläpä taidemaalareita. Näistä miehistä rakentui tiedotuskomppania, joka oli täysin uusi aselaji. Uno Eskola löysi itsensä tiedotuskomppanian piirtäjien värikkäästä rivistöstä. Uusi aselaji herätti rintamasotilaissa epäluuloa. Tiedotuskomppanian miehet olivat kyllä aseistautuneita, mutta eivät tavallisesti osallistuneet taisteluihin. Ajoittain myös taiteilijoiden oli kuitenkin käytävä tulta päin. Uno Eskola muistelee, kuinka hän erään etenemisen aikana sai päälliköltään komennuksen linjoille. Eskola kertoo. Joukot alkoivat edetä ja seurasin eräällä lohkolla heidän mukanaan. Väliin makasin sangen totisena kumpareen tai kiven takana, eikä minun tarvinnutkaan yksinäni makailla. Oli muitakin, jotka pitivät kallion tai kiven takana olemisesta. Ammuttiin niin pirusti. Se oli inhottavaa. Silloin, kun oltiin vähemmällä ampumisella, piirtelin autioita taloja, rikkiammuttuja taisteluvaunuja, sotavankeja ja kaikkea sen kaltaista. Kuljettuaan aikansa joukko-osastojen matkassa Eskola sai esikunnalta luvan liikkua vapaasti kannaksen armeijakunnan eri lohkoilla maalauksia tehden. Eskolan rintamamaalausten arvo ymmärrettiin armeijan ylintä johtoa myöten. Tämä käy ilmi koko kannaksen armeijakunnan komentajaksi kohonneen kenraali Öschin Eskolalle 20.10.1941 kirjoittamasta kirjeestä. Otekirjeestä. Nyt, kun takaisin vallatulla alueella vihdoin olemme saaneet esikuntaa varten tyydyttävän majoituksen, on minulla ollut mahdollisuus asettaa teidän maalaamanne erittäin syvästi vaikuttava taideteos virkahuoneeni seinälle. Se on todellakin elävä kuvaus, sanoisinko puhuva kuvaus, siitä kuolleesta ja kuoleman kentästä, jolla Suomen kansan soturihenki ja kunnia elävöitettiin. Taideteoksenne tulee olemaan minulle kallisarvoisena muistona siitä sodasta, jossa summan taistelukenttä korvaamattomine muistoineen jälleen tuli meidän omaisuudeksemme. Kuvataiteilija Uno Eskola. Kumpa uskaltaisi maalata ihan niin kuin näkee, ei niin kuin tietää asian olevan. Näin totesi Uno Eskola vuonna 1942 noin 30 taiteilijavuoden jälkeen. Salolaisen taiteilijatoverin Matti Vareenin mukaan Eskola oli synnyneinen ekspressionisti, sillä ne maalaukset, joita hän teki jo ennen taidekoulutustaan, olivat täysin ekspressionistisia.
Matti Varenin lisäksi nuori Eskola ystävystyi muurlalaisen taidemaalari Viljo Hurmeen kanssa. Kuvataiteellisen koulutuksensa Uno Eskola hankki Edvin Lydenin johdolla Turussa 1910-luvun alussa ja Eero Järnefeltin johdolla Ateneumissa Suomen taideyhdistyksen piirustuskoulussa ensimmäisen maailmansodan alkaessa. Edvin Lydenin innoittamana Uno Eskola kokeili myös grafiikkaa. Tuolloin valmistuneet puupiirrokset jäivät ainoiksi hänen tuotannossaan. 1919 hän lähti kielitaidottomana vuoden mittaiselle opintomatkalle Saksan Dresdeniin, jossa hän opiskeli Oskar Kokotskan alaisuudessa. Uno Eskolan kuvataide myötäilee itsenäisyyden ajan alkuvuosikymmenien taiteellisia virtauksia. Marraskuun ryhmän näyttelyyn hän osallistui kahdesti. Hartaushetkimaalaus edustaa 1910-luvun lopun marraskuulaista ekspressionismia. Uno Eskola kasvoi maailmankuvaltaan tulevaisuudenuskoiseksi modernistiksi aikana, jolloin taiteen tyyleissä elettiin siirtymää esittävästä abstraktiin muotokieleen. Eskolakin oli taiteissa aatteen ihminen, joka uskoi maalaustaiteensa oikeutukseen todellisuuden muokkaajana. Taide merkitsi hänelle totuuden puhumista, itsensä ilmaisemisen rohkeutta ja itsensä kunnioitusta. On Eskolan ansiota, että 1910-luvun merkittävin suomalainen taidemaalari Tyko Sallinen kävi maalausmatkoilla Salossa. Eskola muistelee Sallisen vaikuttuneen salolaista miljööstä. Sallinen oli ahkera ja innostui kovin Salon seudun maisemaan. Hungerborin ja Lukkarimäen tienoot tulivat tarkkaan ikuistetuiksi. Tämä Salossaloaika muodosti uuden vaiheen Sallisen tuotannossa. Kumpuileva ja rytmillinen maisema sopi hyvin hänen rajun temperamenttinsa ja rohkeitten ilmaisukeinojensa kohteeksi. Eskola ja Sallinen mieltyivät samoihin salolaisiin maisemiin. Ystävykset maalasivat yhdessä vielä Rauman Sorkassa 1926 ja pitivät näyttelyitä Tampereella 30-luvun alkuvuosille saakka. Maaseutuaiheet olivat lähellä Eskolan taiteellista sydäntä ja suomalainen maalaismaisema onkin vahvasti edustettuna hänen kuvataiteellisessa tuotannossaan. Näihin aiheisiin tallentui varsinais-suomalainen kulttuurimaisema ja agraariyhteiskunnan elämäntapa. 20-luvun lopulla maalaismaisema sai kuitenkin väistyä kubismin tieltä. Eskola totesi, että kubismi oli aluksi muotoa luovana tekijänä mukaan hänen taiteessaan, kunnes se sai valta-aseman 30-luvun taitteessa. Myöhemmin Eskola piti kubistisia töitään koko tuotantonsa parhaina. Eskola haki kubistisia muotoja luonnostamalla visiotaan suoraan valokuvaan. Uno Eskolan kubistisen omakuvan säilymisestä ei ole tietoa. Tyttöaihe rakentuu raikkaille, puhtaille väreille. Uno Eskola oli kiinnostunut myös futurismista, mikä näkyy hänen Uno Kailaasta maalaamassaan muotokuvassa. Maalauksessa kirjailija istuu tyylikkäänä ulkovaatteissa futuristista taustaa vasten. Kubismia seurasi uusasiallinen tyylikausi 30-luvulla, jonka aikana Eskola maalasi Kalevala-aiheita suoraan kankaalle, huovalle ja lasille. Kalevala-aiheet esiintyvät myös Eskolan mosaiikeissa. Kalevala-aiheiden myötä Uno Eskola alkoi kehittää uusia tekniikoita ilmaisulleen. Fresko- ja sekkotekniikoilla toteutetut maalaukset entelivät suuria kirkkotaiteen teoksia. Helsinkiin muuttaneen Eskolan Marjaniemen kodissakin oli kalevalainen nurkkaus. Sodan jälkeen Eskola lumoutui Lapin maisemasta, jonka valtavia perspektiivejä, Tyynen monumentaalista rauhaa ja sadunomaista salamyhkäisyyttä hän palasi kerta toisensa jälkeen ikuistamaan. Uno Eskola, mosaiikin mestari. Uno Eskolan ura mosaikkitaiteilijana oli monin tavoin erityinen. Paitsi mosaikkitaiteen teknisen kehittämisen, myös teosten aiheiden ja määrän runsauden vuoksi.
Eskolan mosaiikkin valta-aiheena olivat uskonnolliset, kalevalaiset ja Lapin aiheet. Näiden rinnalla hän teki maisemia, asetelmia ja kasvotutkielmia. Taiteilija kertoo mosaikin luonteesta osana arkkitehtuuria. Pienet lasin ja kiven palaset, joista mosaikki tehdään, ovat elimellisesti seinään kuuluva orgaaninen rakennusaine. Mosaikilla on siis konstruktiivinen luonne. Se on kuvan rakentamista itse rakennukseen. Arkkitehtuuri ei ole vain konstruktiivista yhteenliittämistä, vaan myös sisällön värillistä luomista. Vakuutusyhtiö Pohjolan tilaustyö tuolloin Aleksanterin kadulla Helsingissä sijainneen pääkonttorin porraskäytävään on erinomainen esimerkki Eskolan taidosta luoda tuota värillistä sisältöä. Teoksessa Pohjolaneito istuu sinisävyisessä lappilaisessa maisemassa revontulten räiskyessä taustalla. Uno Eskolan huomattavimmat mosaikit löytyvät kuitenkin kirkoista. Hän valmisti alttarimosaikit Enontekiön Hetan ja Kiuriveden kirkkoihin, Rovaniemen seurakunnan Viirikankan kappeliin, Iisalmen Pyhän Ristin kirkkoon ja Kuopion Männistön vanhaan kirkkoon. Myös Roihuvuoren kirkon kastekappelissa on Eskolan mosaikkiteos. Salon kirkkoakin koristaa Uno Eskolan mosaikkiteos Kristus orjantappuralla kruunattuna. Enontekiön Hetan kirkon alttarimosaikki on erityisen rakastettu pohjoisessa, sillä siinä Eskola kuvaa Kristuksen toisen tulemisen Lapin kansan keskuuteen. Teoksen yhteydessä on myös kiitelty taiteilijan ymmärrystä Lapin luonnonkuvauksesta vaivaiskoivuineen, poroineen ja tuimine tuntureineen.